Huomenta päivää. Tanskalaisanalyytikko on kirjoittanut, että Suomessa on kaikkien aikojen lama menossa. Se on selväksi käynyt, kun katselee listoja tämän päivän YT- ja irtisanomislistoilta. Meidän pääministeri Stubbi on tiivistänyt tämän kaiken, mitä tanskalaisanalyytikko kirjoitti 2 sanaan, joka tarkoittaa sanoa, että hyvä pöhinä. Tämä pöhinä on kuulemma ministerin mukaan muuttanut Suomeen. Suomessa on tapahtunut asennemuutos. Ennen oli ok vain menestyä ja nykyään saa jo epäonnistua. Eli se on luvallista niin ajaa kaikki päin sitä itseään ja heittää pois. Putinia syytetään siitä, että Venäjää yleensä syytetään siitä, että tsaarin aikoja haaveillaan takaisin ja suurvaltaa ja ihmeitä ja uusia. Suomessa on vähän samaa vikaa, ilmeisesti meillä on kasta slaavilaista verta, kun me paukutetaan edelleen uutisia ja riemuitaan siitä, että tällä jo kauan sitten myydyllä Nokialla menee järjettömin hyvin. Suomalaisesta politiikasta Vesa-Matti Saarakkala pohtii, että onko mahdollista ilman eduskunnan arvovallan tuhoamista niin päästää Matti Vanhanen takaisin töihin, koska hänen mukaansa niin Vanhaselle myönnettiin ero eduskunnasta sen takia, että hän voi ottaa vastaan tämän työn, mistä hän on nyt irtisanoutumassa täällä Perheyritysten liiton toimitusjohtajuudesta, että pääsisi takaisin eduskuntaan. Mulla on semmoinen muistikuva, että Vanhanen sai lähteä lautakasan takia. No, työ- ja elinkeinoministeri Lauri Ihalainen sanoo, että nyt olisi syytä saada työttömät töihin, vaikka työttömyysturvalla ja perustamaan firmoja. Tämä on kuulostaa hienolta, jopa paremmalta kuin tämä 9 euron pakkotyö, mutta harvemmin niistä tänä päivänä ainakaan rakennusalalla isompia liksoja saa kuin sen 9 euroa päivässä. Siellä on Etelä-Helsingin pojat tekemässä töitä pimeästi, niin siellä on paha suomalaisen duunarin edes yrityksellä kilpailla niiden kanssa. Areva ja TVO tappelee keskenään kuin kukot, tai sanotaanko suomalaiset tai metsot. Arvo vaatii 3,4 miljardia sen 100 miljoonan laskuvirheen jälkeen. TVO puolestaan vaatii Arevalta 2,3 miljardia ja kaikki on välimiesoikeuksissa, josta käy selvästi ilmi, että se välimiesoikeus on olemassa ilman sitä TPT-sopimustakin, vaikka sillä TPT-sopimuksella sitä sopimusta niin perustellaan nimenomaan tällä välimiesoikeudella, joka saa näitä isoja firmoja kuriin. Se on olemassa ennen TPT:täkin ja ilman sitä. Se kuuluu jo muihin sopimuksiin. Minä ehdottaisin tähän Areva TVO-riitaan, että maksetaan Arevalle miljardia, lähdetään ne hittoon täältä, tehdään se puoti itsekseen valmiiksi, saadaan se vielä tämän vuosituhannen aikana valmiiksi, kun se piti jo 2009 olla. Mennään takaisin G20-kokoukseen, josta kukaan ei tiedä, mitä siellä päätettiin. Loppujen lopuksi ainut, mikä on käynyt Ilta-Sanomista selviksi, on se, että Putin oli väsynyt, se laitettiin luokkakuvassa niin reunaan, mutta ehkä se laitettiin sinne reunaan vaan sen takia, että se pääsi kotiin aikaisemmin. Oli helpompi lähteä kuin sitten kesken. Ilta-Sanomien hieno neiti asiantuntija kertoo, että Venäjän tavoite on saada
itsensä otsikoihin ja pelkoa aikaiseksi. Ja se on kyllä Suomessa huomattu, että se linja on ainakin Suomessa purru aivan täysin. Et eihän meillä mitään muuta olekaan kuin Putin sitä, Putin tätä. Ja siitä hyvä esimerkki on tämä eilen 12.16 tehty uutinen, jossa Express-lehden uutiseen nojaten julistetaan, että Venäjän ohjukset lenteli lentokoneeseen kiinnitettynä Ruotsin ilmatilassa tuntia myöhemmin ja 2 minuuttia myöhemmin se kävikin ilmi, että se olikin ranskalainen ohjuksen kantaja lentokone, joka ilmeisesti oli tutkimassa niitä ranskalaisen pianoissukellusveneen jälkiä, joita ruottalaiset oli löytäneet. Putoski on ottanut Putinin ohjelmaansa istumaan tuoliin puhumatta yhtään mitään. Ja siitä on revennyt jo oikein keskustelua Venäjänkin puolella. On se hyvä, että Suomea viedään edes näin. Yksi mies löytyy maailmasta, joka ei pelkää Venäjää. Se on Petro Porošenko, Ukrainan presidentti. Se on Kievistä rävähtänyt, että heidän armeija on paremmassa kunnossa kuin 5 kuukautta sitten. Sillä on enemmän aseita ja se on tuettu koko maailmalta. Tässä herää mielikuva, että Venäjä on eristetty jo maailmasta, koska enpä usko, että Venäjä Porošenkon armeijaa tukee. Päinvastoin kuin länsimaat. Ja Porošenko jatkaa, että kaikki mitä he haluaa on rauha, mutta ovat valmistautuneet myös pahimpaan mahdolliseen. Ja he on valmiita taistelemaan rauhan ja eurooppalaisten arvojen puolesta. Tämä herättää jo hiukka naureskelua, kun ajattelee, että meidän tämänhetkinen Euroopan johtaja, Jean-Claude Juncker, on erotettu aikoinaan tai savustettu ulos pääministeripaikaltaan ja tällä hetkellä johtaa Eurooppaa arvoja seuraavilla lauseilla. Kun me päätämme jotain ja jätämme sen lepäämään ja katsomme mitä tapahtuu, jos kukaan ei nouse ylös ja nosta meteliä sen takia, että ihmiset eivät ymmärrä, mitä me olemme päättäneet, me jatkamme askel askeleelta, kunnes ei ole paluuta takaisin. Tämä huomioon, että tämä mies on valittu sinne kuitenkin ilman minkäännäköistä kansan mandaattia tai pienintäkään sirua demokraatiasta. Sama mies on sanonut 2011, että kun asiat muuttuu vakaviksi, on pakko valehdella. Että näitä arvoja sitten puolustellaan, jos viimeisessä hädässä vaikka sodalla. Aika hurjaa on, mutta ja Juncker on yhdessä lausunnossaan kuvannut aivan täydellisesti eurooppalaista politiikkaa tänä päivänä. Me kaikki tiedämme, mitä meidän pitää tehdä. Me vaan emme tiedä, miten me jo pääsemme takaisin valtaan, saamme siis vastaavan mandaatin uudestaan sen jälkeen, kun olemme tehneet sen. Ja tämä kuulostaa ihan siltä, että kansaa kustaan silmään. No, heitetään kevyemmälle. Aamulehti kertoo, että Pirkkalan valtuustonaiset on tempassu ja tehnyt Lady-kalenteri. Kaikki vaan ostamaan Lady-kalentereja hyvään tarkoitukseen. 20 maksaa ja menee lasten nuorten sairaalaan hyväksi. Erotiikkaa siitä varmasti löytyy, pornoa turha hakea, sitä ettikään mieluummin vaikka netistä. Sitten miehille hauska uutinen.
Ilta-Sanomat kertoo, että tiedosta tämä, naiset ovat nyt hulluina metsuriseksuaaleihin. Metsuriseksuaali tarkoittaa että lista 1 on komeilee metsien mies. Pukeutuu ruutupaitaan, vaelluskenkiin, tuoksuu puulle ja metsälle. Metsuriseksuaalilla on rouhea luukki, muhkea parta, joka näyttää huolettomalta, mutta on millitarkasti huolella. Nämä herättää hämäläisessäni pientä hilpeyttä, että kerrankin ollaan uuden muoti-ilmiön harjalla, mutta Helsingin Sanomien tekemä testi masensi välittömästi, koska sen testin tehtyä, niin vastaus oli, et ole metsuriseksuaali. Saatat olla oikea metsuri, mutta metsuriseksuaali et ole. Eli kiitoksia vaan